Tervetuloa Ingress pari. Tuloskausi on käynnissä ja Lappal julkisti tänään ensimmäisen neljänneksen katsaukseensa. Meillä on tuttuun tyyliin yhtiönä ja toimitusjohtaja Jarmo Pekkarinen haastattelussa. Tervetuloa Jarmo. Kiitoksia ja tervehdys kaikille katsojille. Lappalin liikevaihto laski alkuvuonna selvästi, mutta kannattavuus pysyi hyvällä tasolla miten sitten ensimmäisen neljänneksen keskeisimmiltä osin? Joo, neljännessä oli aikanaan kahtia jakoinen tuota, siinä mielessä, että osa tuoteryhmistä meni ihan edellistä, edellistä tuota, vuoden tahtia. Eli tuota, jos katsotaan päätuoteryhmiä, niin katso niin oikeastaan aivan edellisvuoden tahtiin. Toki siinäkin sitten, kun Petelin tehtaalla tehtiin vähän muutoksia, niin pikkusen ehkä noin puoli miljoonaa euroa liikevaihto pienempi. Toki sitten, kun siinä huomioidaan sitten tämän edellisen vuoden termoiterin liiketoimintakauppa, joka tuli meille helmikuusta, että nyt oli kuitenkin sitten yksi kuukausi siinä enemmän, mutta kokonaisuutena katto puoli, puoli tuota meni, meni erittäin hyvin ja tuota, myöskin siellä tulospuolella tulos tehtiin suurin piirtein samanlainen tulos kuin edellisvuotenakin. Sitten tämä kattopuoli, eikö siis seinäpuoli, ja tämä yksi kerran seitsemän niin asunnon on, voisi sanoa, että se on niin romahtanut, ja vuodenvaihteessaan siirtyi noin 50 prosenttia siitä tilaskannasta verrattuna edellisvuoteen, ja tuota, senkin jälkeen ää, tuota, volumit on laskenut siellä, ja kun on ylikapasiteettia markkinoilla, ja tuota, sitten vähän kysyntää niin sehän tulee kahta kautta se, se tuota, isku sieltä, eli se tulee volyymin laskun kautta, mutta myös sitten katepuolen kautta. Toki mikä vielä niin oli hyvä, jos me tarkastellaan, ei niin sitä raportoida, mutta tarkastellaan sitten niin kuin meidän myyntikatetta, niin, niin myyntikateprosentti itse asiassa pikkusen edellisvuodesta parani. Sitten jos katsotaan näitä lukuja tässä vähän, niin tuota, liikevaihtoa kertyi 7,3 miljoonaa euroa, kun edellisvuonna oli 2,1 miljoonaa, laskua 23,6 prosenttia. Käyttökateetta puolitoista miljoonaa, ja sitten siinä oli lasku noin 900 000 euroa edellisvuoteen, ja edelleen 5,9 prosenttia liikevaihdosta. Ja sitten nyt katsoo tätä, tätä, käyttökateetta, se pieneli vajaa 40 prosenttia, että kiinteitä kulujahan niin on tosi vaikea sopeuttaa sieltä. Sitten jos otetaan tämä, mitä me on niin kerrottu, meidän pitkäajan tavoitehan on, on saada epita markkina eli liikevuotto, 12 ja 15 prosentin haarukkaan, ja tuota, siinä oltiin sitten päätössä 4 prosentin haarukassa. Eli ihan niin kuin otsikossa kerrottiin, että tuota, kannatussa eli hyvän liikevuodon vaihdon laskusta huolimatta, että tämä on meidän volyymi ja kun, kun tuota tehtaita ei saa ihan täyteen myytyä, niin se näkyy sitten tuolla, tuolla kannattavuuden puolella myöskin sitten. Juuri näin. Jos vielä mennään tarkemmin näihin kuluihin, niin tosiaan kannattavuusmarginaalit pysyi silti verrattain hyvällä tasolla, niin onko tässä kyse yksittäisestä onnistumisesta vai kuinka hyvin pystytte säätämään tilanteen mukaan? Eli mä kerron tuosta, että meidän myyntikäpe prosentti itse pikkusen parani. Eli tuota, tarkoittaa sitä, että, että meidän koneisto on kyllä tosi hyvässä kunnossa ja tuota, koneisto toimii. Ja tuota, prosessit toimii siellä. Ja sitten, ja sitten tässä on just niin kiinteä, kiinteä Meidän koneisto on rakennettu isommalle volyymille ja, tuota, ja sitten sitä ei täysin pystytään niin sopeuttamaan, sopeuttamaan. Toki sitä voidaan sopeuttaa, tarvitaan se lisääkin, mutta siinä taas semmoinen kysymys sitten, että, että yhtiö kuitenkin hakee kannattavaa kasvua pitkällä aikavälillä. Ne halutaan myös tietty koneisto, että tietty henkilökunta pitää sitten töissä, että sen rakentaminen uudelleen on sitten kohtuullisen haastavaa, sitä lähdetään liikaakin sopeuttamaan. Toki tämä aika jakso on vielä niin lyhyt, lyhyt siinä, että tuota, sekin tuo sitten omat, omat niin kuin, äh, asiat sinne, sinne luvuihin. Kyllä, täytyy olla valmenne jos markkina sitten kääntyy tarvittaessa. Jos puhutaan vielä tarkemmin tuosta asuntomarkkinoiden tilanteesta, niin kuin alussa totesit, siellä on hyvinkin heikko, aloituksia ei oikeastaan merkittävissä määrin tällä hetkellä tehdä, mutta sitten vastaavasti julkisen puolen ja liikerakentamisen puolella tilanne on parempi, niin mikä teidän näkökulmasta on kysyntätilanne ja erot kysynnässä näiden eri ää, alueiden välillä? Niin, niin, joten joten nostit esille, että on julkinen rakentaminen ja liikerakentaminen on edelleen ihan, ihan hyvänä tasolla. Toki sielläkin kilpailu on kovaa, kun tullaan sille puolelle, kun jos asuntorakentamista ei ole, niin siellä sitten tullaan, tullaan vahvemmin sille puolelle, mutta meillä tämä katto, enemmän missä me ollaan markkinajohtaja ja meidän todellinen kilpailijan isossa kohteissa on sitten vaihtoehtoinen tapa rakentaa ja kuten me tuotiin raportit esille, niin näkemys, näkemys siltä osin varsin niin kuin hyvä tässä vaiheessa ja tuota, sitten kun mennään tähän asuntorakentamiseen, niin tuota on, voisi sanoa, että se on romahtanut ja tuota, sehän sitä johtanut johtanut siihen, että pyhänä tehdaskin laitettiin sitten yhteen vuoroja ja siitä syystä, että ikään kuin väkisellä yrittää pitää kahdessa vuorossa sopeuttaa se toiminta, että se kysyntä siinä. Ja sitten mikä niin on, on, tällä hetkellä ihan positiivista, niin tuotta, tuossa kun liiketoimintajohtajan kanssa keskustelin, niin tässä vaiheessa näyttää sille, että ilmeisesti kesäksi joudutaan pyhänä tehdas laittaa kahteen vuoroon, eli sinne on kuitenkin saatu sitä kauppaa kauppaa ihan mukavasti sisään, ja sitten myöskin tämä projekti ja tarjouskantaa on hyvää. Toki sitten siitä ei vielä liikaa niin hävääntyä, koska on selvää, kun projekteja käynnistetään, että projektia kuitenkin projekteja tarjouskantaa, Mutta se niin paljon, että me nähdään, että kyllä, että kyllä sitä rupeaa tulemaan, mutta taas toisaalta tässä tilanne on semmoinen, että eihän ihan tarkkaan kukaan osaa ennustaa, että missä tilanteessa me asuntorakentamisen suhteen syksyllä ollaan, että tuota, jos ei kauppa käy ja aloitukseen ei tule, niin kyllä se väkisellä sitten sielläkin näkyy. Toki sitten ehkä OKT OK rakentaminen on pikkusen paremmalla tasolla, mitä taas puhutaan kerrostalo. Kerrostalo rakentamisen niin aloituksesta siellä se isku on paljon kovempi. Juuri näin. Tosiaan teillä tilauskanta on noin 15 miljoonaa euron tasolla parhaillaan ja totesitkin tuossa toimitusjohtajan katsauksessa raportissa, että uusia hankkeita odotetaan ää, käynnistymään kevään ja kesän aikana, niin Voitko millään tavoin vielä tarkemmin avata sitä luottamusta, mistä teillä luottamus siihen syntyy, että näin tuli tapahtumaan? Ja se tulee sitä kautta katsomme meidän projektin tarjouskantaa ja sitten katsoa siellä on kaikki viivona tietynlaisia asioita ja hankkeita menossa. Ja niin kuin viittasin, sitten taas tuohon, jos katsotaan tilauskantaa kattopuolella, niin meillä tuota, tuota elokuva, elokuva puolella, hyvä matka, niin on tuota, elokuun, elokuun hyvää tuota, siellä tekemistä on myös se tosi, tosi hyvä projekti ja tarjouskanta siellä, siellä sitten ja on myöskin isoja, isoja projekteja ja, ja sitten taas kun viittasin tähän seinän puolelle, missä on tehty paljon töitä ja organisaatio on, on siellä tehnyt erinomaista työtä, totta kai myös erinomaista työtä on tehnyt koko organisaation kattopuolellakin, niin tuota, jos tilanne näyttää sille tällä hetkellä, että joudutaan tehdä siirtämään meitä osittaisen kahteen vuoroon, niin kyllä se näkyvä sitten on, on, siltä osin parempi, mitä tuolta me ajateltiin. Niin Kesää läpi ajetaan, ajetaan te, teedasta ja tuolta, jos ei täyttä kahta vuoroa puolta toista, ja se, se, on ihan tähän tilanteeseen kyllä hyvä suoritus. Se on hyvä kuulla. Vielä täytyy kysyä, kun on menty selvästi vaikeampaan markkinatilanteeseen, niin nähdäänkö hintakilpailussa kiristymistä vastausta aikaisempaa? onhan se selvä asia, että, hintakilpailu on kiristynyt, kiristynyt siellä ja sitten on joutu, tuota, <coughs> joutu, tuota, niin ja tuota, kyllähän siellä sitten, siellä näkyy ja tuota, totta kai meillä sitten vielä tuohon ensimmäiseen neljännekseen siirtyi niin siirtyy siirty vielä vuodelta niin kuin ihan hyvää katteista tavaraa sitten ja tuota, mutta nyt on toisaalta taas tietynlainen käännekohta siitä, että nyt ruvetaan niin hintatasoa nostamaan, nostamaan, että tuolta, kun saadaan, saadaan, riittävästi tekemistä ja volyymia ja sitä kautta sitten pystytään, pystytään viemään toiminta eteenpäin. Totta kai myöskin sitten, sitten raakaiden puolella, puolella hinnat tulee edelleen laskemaan, vaikka sahapuolella ajatellaankin näin, että näin, että he pystyvät sitä hintasua pitämään, mutta mutta tilanne on kuitenkin sellainen, että kysyntä on laskenut merkittävästi ja saada rupeaa kasvamaan ja sitä kautta siellä on, siellä on niin ostajan markkinoita. Eli tätä hinta, hintojen laskua pitää tietenkin siirtää myös sitten meidän toimittajille. Että tuota... Mutta toki se tulee sitten sekin pikkusen viimeillä siellä, mutta kyllä varsinkin seidän puolella niin katepuoli on... puoli kateen markkinaali on haastava. Sitten vielä raportissa väläytit, että tulette selvittämään heittomerkeissä tiukasti konseptoidun viennin aloittamista, niin alatko suunnitelmia tarkemmin? Me on kerrottu historiassa siitä, että tuota, me oltiin aikoinaan viennissä ja sitten maksettiin isot oppirahat siitä. Ja, ja varsinkin tuolla kattopuolella niin on, on, meillä tuota, ajatus päästä, päästä tuota vientiin askel kerralla. Ja meillä on sitten, me tiedetään, miten siellä viennissä pitää toimia. Ja tuota, ja mennään jo olemassa olevien asiakkuuksien kautta, eli tarkoittaa, että niitä asiakkuuksia Suomessa, jotka toimii tuolla vienissä, niin meillä on tavoitteena, että saataisiin ensimmäinen kauppa sinne vientiin tänä vuonna, ja aika sitten näyttää, näyttää että miltä tavalla siinä onnistutaan. Että että tiedetään, miten toimitaan, ja nähdään siellä iso potentiaali, jos katsoo vaikka Ruotsin markkinoilla, niin Ruotsissahan tämmöisten hallinnaisten rakennusten katot tehdään pääosin profiilipellistä, eli tuota, Suomessakin me pääkilpailija tässä läpiössä kattoon, tässä on, on tuota vaihtoehtoinen tapa rakentaa. Ja ollaan tutkittu sitä Ruotsin markkinaa ja se on, se on mielenkiintoinen. Ei se tietenkään mikään helppo ole, mutta, mutta tuota, otetaan siinäkin ensimmäisiä askeleita ja katsotaan, miten onnistuu. Eli Ruotsi on siis kiikarissa tässä tapauksessa? Ja Ruotsi on tässä tapauksessa kiikarissa. Sitten vielä viimeiseksi tässä jonkin verran kuitenkin optimismi on havaittavissa, että parempaan suuntaa mennään loppuvuotta kohti edettäessä, niin millaisessa valmiusasennossa te olette, kun rakennusmarkkina jossain vaiheessa lähtee parempaan suuntaan, ja me tiedetä koskaan, mutta sitten kun se lähtee, niin että te pääsette siihen sykliin mukaan heti alusta lähtien. Lapunit asiahan on kunnossa, ja meidän prosessit ja ja, ja tuota, on kunnossa, eli yhtiö on hyvässä asennossa ja kunnossa siihen, ja tarkoitus on pitää sitten myöskin tämä, tämä organisaatio niin kuin iskuvalmiudessa. Eli tavoite on se, että, että saa resurssit pidettyä yhtiössä töissä. Ja sitten tähän on viitattu tähän niin myöskin siihen, että meillä tavoitteena tästä yksi kerros markkinasta ottaa strategiaksi kolmas osa. Ja tuota, meillä on siellä, siellä, asioita menossa, että, joka, toteutuessaan tarkoittaa, tarkoittaa tämän hetken näkyvän, näkymällä sitä, että tuota, ajetaan syksyllä, syksyllä, täysillä kahta vuoroa myös se puolella. Mutta aika näyttää sitten, että millä tavalla nämä asiat realisoituu ja miltä osin, että meillä on siellä verkkoja paljon vesillä ja, tuota, ja asioita on saatu, saatu vietyä hyvin ja siellä eteenpäin sitten. Jäädään seuraamaan tilanteen kehittymistä. Kiitos Jarmo haastattelusta. Kiitoksia.